Ritu tunnetaan nuoruudestaan Presson nuorisojengin johtajana Helsingissä. Tätä huumenuorta eivät hengelliset asiat kiinnostaneet, ja kun eräs evankelista yritti kertoa hänelle Jeesuksesta, Ritu heitti hänet Töölönlahteen. Hengellinen herätys tuli Ritulle siitä huolimatta vuonna 1972. Ritusta itsestään tuli evankelista, joka valloitti suomalaisten sydämet peruskouluista aina vanhainkoteihin saakka. Hänen ystäväpiiriinsä mahtuu rosvoja, poliiseja, duunareita ja ministereitä. Minulla on ilo toivottaa taas kaikki katsojat tähän Ritu ja Ritu ystävät Vanvei TV:hen. Pysykää kanavalla ja ilo on siitä, että mulla on vieraana Saalem seurakunnasta hyvä ystävä ja hänen vaimonsa on minun ystävä Arto Vilhunen, joka on tehnyt sellaisen laulun kuin Ritun ralli, joka esitettiin minun eläkejuhlassa. Ja se oli suuri lahja minulle. Se on seinällä siellä Kuopiossa kotona. Se on todella, silloin kun meillä on vähän masennusta, jokainen on joskus vähän down, ja joku on vaikka loukannut, niin silloin mä luen sen sun tekemän laulun. Mutta nyt ollaan kiinnostuttu tällä kertaa Arto Vilhusesta, ja miten sä oot tullut uskoon, saat kertoa omasta elämästä. No, kiitos kutsusta. No, ihan taustasta sen verran, että synnyin, minä olen Itä-Suomesta Punkaharjulta kotoisin ja minulla on semmoinen etuoikeus, että synnyin uskovaan perheeseen. Minun vanhemmat tulivat sodan jälkeen uskoon ja meitä oli iso perhe, 13 sisarusta ja minä olen sieltä nuoremmasta päästä neljännes nuorin. Ja minä tulin, voisi sanoa vanhanaikaisesti, telttakokouksessa, helluntalaisten telttakokouksessa uskoon vuonna heinäkuussa 1971. Ja muistan oikeastaan se tilanteen edelleen, koska se saarnaaja vankilassa uskoon tullut saarnaaja Arvo Tolvanen saarnasi ja minä tiesin, että minulla ei ole asiat niin Jumalan kanssa kunnossa, vaikka olin vasta 13-vuotias. Ja sitten hän siihen hyvään helluntalaiseen tapaan siihen aikaan ainakin, niin kysyi, no, voiko jo nostaa käden ylös, jos haluaa antaa elämän Jeesukselle, niin en uskaltanut nostaa, mutta se tulikin minun luokse ja se kysyi, että haluatko antaa elämäsi Jeesukselle, niin silloin minä olin aivan selvää kauraa. Ja se oli merkittävä käännös mun elämässä, se oli valtava kokemus, vaikka oli nuori poika, eikä mitään sen kummempaa syntiä ollut tunnolla, mitä nyt oli siis kolttosia tehnyt, mutta se oli valtava. Mä muistan sen, mikä semmoinen kuorma otettiin minulta pois. Ja mä oon tosi kiitollinen Herralle siitä, että hän on pitänyt siitä lähtien huolta. Eikä ole tarvinnut olla ottamassa vauhtia maailmasta. Ja on varjeltunut Herrassa ja monella tapaa on saanut kokea, että Jumala on voimallinen pitämään huolta elämästä. Niin ja sitten sulla on uskovaa vaimukin. Ja no sitten myöhemmin nuorena miehenä törmäsin yhteen nuoreen naiseen ja siinä kävi silleen, että rakastuimme parin vuoden tuttavuuden jälkeen menimme naimisiin. On ihana ja mä tunnen sun vaimonkin hyvin, että nuorena ollaan paljonkin oltu. Niinpä. Yhdessäkin silleen ja samassa seurakunnassa oltu. Aivan. Mutta sitten sä oot myös, sä oot kovasti laulat erilaisissa ryhmissä. No, Salem-kuorossa ja missä muut? No tietysti tää laulaminen oli myöskin minun kodin perintöä. Minun isä harrasti sillä lailla musiikkia, hän oli varsin taitava mandoliinisoittaja ja meillä laulettiin aika paljon ja perheenä ja sitten myöhemmin, kun minä muutin naimisiin mentyä niin tänne Helsinkiin, niin yksi Saalem-kuorolainen kerran käveltiin illalla pois kokouksesta ja hän vaan sanoi tuolla, oliko se Annankadun ja Lönnruutin kadun kulmassa, että laulapas pieni pätkä ja minä lauloin jonkun laulun pätkä ja sanoin, ensi maanantaina tulet harjoituksiin ja oikeastaan siitä se sitten alkoi, että kun uskalsin mennä mukaan, niin minä menin Saalem-kuoroon ja myöhemmin on sitten tullut muutakin, muun muassa tämä Exodus-mieskvartetti, joka on
tosi hieno asia, jota minä pidän. Ja myöskin Graniittimies kuoro. Niin, on todella pari hyvä. Pari vuotta. Tällainen kuoromies voin sanoa olevani. Se on valtava hienoa, että musiikkihan avaa moneen ihmisen sydämet. Ja sitten, että silloin mä muistan, kun oltiin Göteborgissa Salem-kuoron kanssa, niin meillähän oli valtava hienot kokoukset. Että usein on aina joku puhuja, mutta sitten työ pystytte teidän kuorolaiset todistamaan ja pitämään kokouksia, että säkin oot paljon todistanut. No enpä nyt niin hirveästi mielestäni, mutta puhunut, mutta siis kyllä minä ymmärrän laulun voiman ja musiikin voiman ihmisen sieluun. Ja mitä nyt minun itseni tulee, niin minä kutsun sitä sielun hoidoksi ihan kun olen kotona niin, tai jopa töissä. Niin hyräilen tai laulelen tai kotona sitten yritän viihdytä itseäni huonolla pianosoitolla ja kitarasoitolla. Mä oon huomannut, että teillä on pyhä henki siinä laulussa aina Salem-kuorossa sekä sitten te olette valinnut ne laulut sopivaksi. Ja se myös tässä mieskuorossa. Mikä sitä mieskuoron nimi on? Graniitti. Niin. Hieno nimi. Se on. No se on sitten taas varmaan monen tekijä summa, että pyhä henki voi yhtyä musiikkiin tai lauluun yleensä, niin se sitten on myöskin varmaan sen seuraus, että paitsi että laulut sopii ja ne ehkä laulut on syntynyt pyhästä hengestä, koska silläkin on merkitystä. Mutta sitten itse me ihmisinä, laulajina olemme oikeassa suhteessa Jumalan kanssa. Niin pyhä henki voi sen hyvyydessään sitten siunata ja antaa sen vaikutuksen sille, että se nyt ei ole pelkkää musiikkia musiikin vuoksi tai ohjelmanumero tai viihdyke. Niin ja sitten teillähän on hyvä, kun te aina rukoilette. Mä tiedän, että teidän kuoro sekä te aina kun tuutte kokouksiin, niin te olette valmistautunut hyvin ja käytte. Eikö teillä ole harjoituksetkin? Joka viikko yritetään talvisaikaan niin harjoitella. Niin, ja yhdessä rukoilette. Mä oon huomannut, koska joissakin kokouksissa tai aika monessa on kuullut tässä vuosien varrella. Ja mun nimipäivän juhlissakin olette laulannut. Kansa on tykännyt laulusta, koska siinä on pyhä henki mukaan. Niinpä. Se mahdollisesti, nimenomaan tämähän tämän tekee todelliseksi, jos Herra tekee sen todellisen vaikutuksen, että voi olla silloin se. Niin ja moni ihminen on sanonut, että he pelastuukin sille, että koska he on ensin laulu on sytyttänyt heidän. Että sillä on valtava merkitys hengellisellä musiikilla tilaisuuksissa, hengellisissä tilaisuuksissa. On. Ja siis jos ajatellaan musiikkia ja laulua, niin sillä on, sehän on, ei me ehkä tajuta edes sen voimaa loppujen lopuksi. Ja se on yksi niitä harvoja asioita ilmeisesti, mitä me täältä elämästä kerran taivaaseen viedään. Siellä niin laulataan. Ja sitten sielu ja parhaasti. Niin. Ihmisten. Joo. Siis tässä on tietysti ihmisten toisia pelastumattomien varten ja toisiamme varten se on, mutta siis musiikki ja laulu, niin todellakin se on niin hämmästyttävä, että me ei moniakaan taitoja viedä tästä elämästä ajarajan tolle puolelle taivaaseen, mihin toivottavasti Kristuksen arvosta pääsemme. Mutta musiikki siellä on, joka tapauksessa. Kyllä, ja taivaassahan iloitaan ja ylistetään Herraa, sielläkin lauletaan. Ja sitten, niin kuin vanhassa testamentissa on kerrottu, että voittivat sodatkin, kun ne lähtivät ensin ylistäjät. Ja siis en tarkoita sellaista ylistystä, että sitä monta tuntia vedetään, vaan tarkoitan sitä, että siellä iloittiin ja riemuittiin. Ja psalmithan on lauluja myöskin. Että Daavidkin laului ja teki nämä laulut. Ja monet meidän hengelliset lauluthan on syntynyt ihan pyhän hengen vaikutuksen alaisena. Aivan. Musta on hienoa, kun te laulatte näitä vanhoja herätyslauluja. Niin, kyllä tietysti minäkin olen aikani lapsi ja täytyy sanoa, että minä tykkään vanhoista laulusta hyvin paljon. Ja sitten, mistä laulusta sä eniten tykkäät, vai sulla on monta laulua? No, niitä on tietysti paljon, mutta jostain syystä minä olen rakennettu kai sillä lailla, että melodia vaikuttaa minun tavattoman voimakkaasti. Ja sitten minusta hyvän melodian, kun on yhdistynyt hyvät sanat. Ja jos hengellistä laulusta puhutaan, niin noin yleisesti voi sanoa, että
ne laulut, jotka korottaa Kristusta, niin jostain syystä ne vaan ravitsee kaikista eniten. Mm. Niin, ja sehän puhuttelee ihmisiä. Mä muistan itse, kun tuli ensimmäisen kerran Saalemin tilaisuuteen ja olin siellä ensimmäisessä teetuvassa, missä saalemilaiset ja eri seurakunnista yhteiskristillinen teetupa tuossa keskuskadulla, niin eniten mua puhutteli se nuorten ja vanhempien ihmisten nämä Jeesus-laulut, että todella, että tämmöinen, missä on sanoma, niin mä tunsin, että se rupesi mun sydäntä murtamaan. Aivan. Että se on hyvin tärkeää. Se on hyvin tärkeää ja sitten niin kun, kyllä tämä laulussakin täytyy olla se sanoma sillä, että kuulija voi jotenkin samastua siihen viestiin, jota se laulu tuo. Ja sillä lailla se on. Kyllä, ja se ne vaikuttaa kaikista parhaiten. Ja jopa jossain kokouksissa niin on huomannut, että musiikki, niin kun joskus on musiikki, puhuttelee vielä enemmän kuin joskus saarna. Jos on oikein kuiva saarna, niin se ei puhuttelekaan, mutta musiikki voi puhutella, kun se tulee pyhässä hengessä. Se on sitä Herran hyvyyttä. Joo. Ja teillä on hyvä kuoro, eikö teillä ole neliääninen se? Kyllä, näin se on, neliääninen laulu. No, miten teillä tässä mieskuorossa, onko teillä? Siinä on myös neljä ääntä. Mitä sä laulat? Minä laulan kakkostenoria, eli toisis korkein. Ajattele, mutta se on tosi kaunista musiikkia. Ja me haluttiin silloin, me taidettiin olla matkoillakin tuolla Raumalla vai missä me oltiin. Me oltiin Kuopiossakin vapaakirkossa ja sitten oltiin Hellutaan-seurakunnassa. Saalmikorokan kanssa oltiin Kuopiossa. Joo, Saalmikorokassa oltiin. Ja sitten eri paikoissa, että onhan me Saalimissa kuultu. Kyllä, moniääninen laulu. Minä pidän itse laulaakin moniäänisessä ryhmässä, niin kuin kuoro. Tai tämä Exodus mieskvartetti. Ja niin, minusta on hienoa, että te haluatte, että aina evankeliumin eteenpäin menisi. Teillä on motiivi oikein. Aivan. Että se ei ole vaan pelkkää sellaista harrastelua. Niin, eikä sitä oikeastaan, ei sitä jaksaskaan, jos siinä ei olisi, niin kuin, miten sanoisi, vähän korkeammat motiivit. Kuinka monta vuotta sä oot ollut nyt kuorossa suunnilleen? No jostain 21-vuotiaasta ehkä. Enemmän ja vähemmän, niin ja nyt me on kohta 60-vuotias. On se, kuule, uskollisuutta vaaditaan tuossakin työssä. Mm. Että seurakunnassahan on kaikki tärkein, niin kuin meillä oli kerran tuolla Eelimissä, Kuopiossa oli koulutuspäivät, niin sitten yksi kaveri sanoi, että hän on kuorossa. Ja mä sanoin, että sehän on tärkeä tehtävä. Sitten yksi toinen kaveri sanoi tällä tavalla, että minä olen vain vahtimestari. Niin mä sanoin, että kuule, sä oot tärkein käyntikortti seurakunnassa, että jos jo vahtimestari ei ole ystävällinen ja toivota ystävällisesti tervetulleeksi, niin toista kertaa ei joku ei-kristitty ei tule enää kokoukseen. Sitten mä kysyin Varpu Kolehmaiselta, joka laulaa Sanu Jumalalta lauluja, niin mä kysyin häneltä, että kukas tämä viksu herrasmies on, niin sanoi yliopiston rehtori Kuopiossa. Niin hän osasi ottaa ihmiset vastaan. Aivan. Ja rakkauden. Aika hieno. Ja samalla työkin teette sitä työtä. Herra, siinä meitä auttako. Ja musta on ihanaa, että sä nyt oot, ja sitten eikö vaimollakin ole sellainen näky, että yhdessä olette evankeliumi? No sillä lailla tietysti ollaan jonkun verran yhdessäkin jossakin oltu, mutta kyllä kai minä enemmän olen mennyt. Niin on, mutta hän hyväksyy. Hän on yhtä mieltä minun kanssa siinä mielessä, mä voin olla kiitollisella mielellä, ei mitään hätä. Niin ja sitten ja poika, onko teillä yksi poika? No perheestä sen verran, että meillä on yksi, voi sanoa biologinen poika, sitten meillä on ollut kaksi sijaislasta. Ai, että minulla on semmoinen kunnia ja etuoikeus, että kaksi nuorta tyttöä ja poika tai nuori mies ja nainen kutsuu minua isäkseen, vaikka en olekaan heidän biologinen isä. No silloin sä oot osoittanut Jumalan rakkautta niille ja ihanaa, että ne pääsee kristittyyn perheeseen. Niin, toivottavasti. Siis tänä päivänä on paljon kodittomia ihmisiä, joilla on vaikeaa ollut kodissa. Ja mä oon huomannut, että sulla on aina niin kuin heikot. Sä oot jollakin tavalla sen, ja sun vaimo, molemmat on sen tyylisiä, että te niin kuin heikoista. Että Jumalan valtakunnassahan ei ole arvojärjestystä, vaan armojärjestys. Mm. Että sä oot niin kuin heikompien puolta, mä oon huomannut. Joo. No, se on ja ne tarvitsee Jeesusta. Niin kyllä mä oon
jos minä nyt jostakin voin olla tyytyväinen tässä elämässä, minun elämässä nyt ei ole yleisesti mitään, mistä voisi juurikaan kerskoa, mutta siitä mä oon kyllä kiitollinen. Esimerkiksi tämä nuori mies, joka meillä oli vain 4 vuotta pikkupoikana, Toni poika, ja hän on 26-vuotias, aikuinen mies, niin hän edelleen kutsuu minua isäkseen. Mutta meillä on ollut noin 20 vuoden yhteinen elämän maraton yhdessä. Joka tapauksessa, vaikka hän ei asui vain 4 vuotta meillä, niin kuitenkin meillä oli yhteys koko ajan. Ja on siis harva asia on tuottanut minulle niin suurta iloa, kun on tajunnut, että tuosta tulee mies. Niin, eikö poika ole sun kanssa tässä työssäkin? Hän oli minulla 2 vuotta töissä, tämä meidän entinen sijaispoika. Armeijan jälkeen hän oli 2 vuotta minulla töissä ja sitten tämä meidän oma biologinen poika nyt opiskelee tällä hetkellä. Minusta on hirveän hienoa, että sä tulit tänäänkin ohjelmaan nyt, niin sen takia sulla kesken työpäivän, että sun piti vaihtaa vähän niin kuin kuteita, vaatteita tähän ohjelmaan. Ja sitten mä oon tosi iloinen, että sä laulat tässä ohjelmassa sen Ritun rallin, joka kuvastaa mun elämää, että sä oot nähnyt mun hyvät ja huonot puolet seurakunnassa. Me ollaan kaikki epätäydellisiä, mutta se, että me rakastetaan Jeesusta ja halutaan evankeliumia. Ja sinä teit niin hienon laulun, että mä en ole mä en helposti itke. Tietysti karjalainen itkee ja nauraa, mutta todella se koskettaa joka kerta, kun sä laulat sen. Ja sulla on hyvä ääni ja hyvä kitarasoittaja. Kiitos. Nyt sä saat sen biisin vetää tässä mun ohjelmassa. Että mä saan sen lapsille ja lastenlapsille 4 lastenlasta, niin mä haluan sen tallentaa oikein. Ja mun sukulaisille annan vaikka joululahjaksi. Ja voin ihan maksaakin ohjelmasta, että vähän kuluja peittää. Ne on kyllä antanut ilmaisiksikin, mutta minä ajattelin, että joululahjaksi olisi hyvä. Aivan. Vedä tämä biisi ja Arto, ihanaa, että sä olit tässä ohjelmassa. No, kiitos. Mä toivotan sun perheelle, lapsillesi ja sukulaisille oikein Jumalan siunausta ja Saalem-kuorolle ja myös teidän mieskuorolle. Ja tervetuloa Kuopioon laulamaan. Se on ihan paimenen kutsu ollut, että teidät kutsutaan ja te päätätte, mutta puhutaan siitä tämän ohjelman jälkeen. Aivan. Mutta siunausta sulle kaikissa elämätöissä ja olkoon menestys sun firmalla ja teidän perheellä ja kaikilla evankeliumin matkoilla. Kiitos. Siunausta. Kiitos kutsusta. Ja kiitos, että sain olla täällä. Mistä tunnet sä saarnaajan, pienipalkkaisen puurtajan? Hän laumasta huolehtii, joskus myös murehtii. Jakaa sanasta aarteita, ilman omia vaateita. Valvoo sieluja ihmisten, lampaiden pässien. Tunnet sä saarnaajan, punatukkaisen puhujan? Hän kaavoitta touhua ilman liturgiaa. Kyynel herkässä hänellä on, kieli terävä malttamaton. Sydän kuitenkin on sen kultaa, Kristuksen muovaamaa. Mistä tunnet sä saarnaajan, kadun kasvatin kauhean? Vuoksen varrella varttui hän, Ääreskosken Imatran. Hyväksyntä ja turvaa, kaipas neitonen juurvaa.
tarkoitusta ja vapautta. Ritu etsi tauotta. Mistä tunnet sä saarnaajan? Hesan kadulla tallaajan. Ritu pörräsi stadissa yli sata lasissa. Sitten törmäs hän ihmisiin, jauholakkisiin uskoviin. Mieras koukun armo paloinen, usko Jeesukseen. Mistä tunnet sä saarnaajan, spurkujen nisten ystävän? Tarjo Jeesuksen voittoa, joilla ei oo toivoa. Hoiti vuosia skurkulaa, menkulat hoiti uskoa. Tuli voittoja tappioita, Herran elopellolla. Tunnet sä saarnaajan, poliittisen avustajan, parlamentinkaan vuosissa, pysynyt ei kuosissa. Tapas työssään hän ministerit, muuna aikana kanisterit, unohtanut ei hän juuriaan. Eikä kutsuja. Mistä tunnet sä saarnaajan? Kohtauspaikan junailijan. Kulkee vierillä aitojen, alla siltojen. Etsi sieluja Herralle. Jakaa leipää myös nälkäisille, tarjoo elämä Herrassa, kaduilla Kuopiossa. Mistä tunnet sä saarnaajan, evankeliumin jakajan? Tarvita ei jarru miehiä Herran viininmäessä. Vastusta vaikeaa, silloin ystävät kannustaa, ilo silmistä pilkahtaa, ritu on taas pinnalla. Etsi sieluja Herralle, jakaa vettä myös janoville, tarjo elämä Herrassa. Suomessa maailmassa. Amen. Paras laulu, mitä mä oon kuullut. Kiitos.